Mikä on meidän monimutkaisin tuote? No vuosien varrella on kyllä tullut tehtyä kaikenlaisia rakenteita. Meidän vakiotuotteesta ehdottomasti työläin on kyllä Absera vitriini. Tämä Absera vitriini on tällainen vesitiivis vitriinikaappi, joka on lähinnä ulkokäyttöön ja se soveltuu erityisen hyvin vaikka ravintolan ruokalistan tai vaikka seurakunnan ilmoitusten esittämiseen. Näitä me ollaankin itse asiassa tehty jo useamman vuosikymmenen ajan, ja aina välillä tulee bongailtua näitä, kun pyörii jossain uudessa paikassa. Tiedät, Helsingissä näitä on useammassa paikassa, mutta sitten se viime kesän Oulun reissulla oli hauska törmätä tällaiseen lääninhallituksen talon edessä ja sitten yhden pienemmän kirkon pihalla. Kuten videolta huomaa, koko homma tapahtuu käsityönä pitkästä tavarasta, eli erilaisista profiileista ja putkista. Erilaisia työvaiheita kyllä riittää. Katkaisujen lisäksi niin porataan reikiä, tehdään niihin kierteitä, tehdään niittauksia, ruuvauksia, reikää lukoille. Ja ylipäätänsä on tosi tärkeää, että osat on saatu oikein mittaiseksi ja oikeaan jiiriin, että ne mahtuu keskenään toimimaan. Ja aika tarkkaa peliä koko homma. Tosiaan nämä kyseiset vitriinit valmistettiin seisomaan omilla jaloilla. Näitä saa seinäkiinnitteisinä tai sitten nämä voi upottaa johonkin isompaan runkoon, mihin yhdistyy vaikka irtokirjaimia ja on uniikimpi kuin pelkät nämä jalat. Näiden kaappien taustana on korkkilinoleum pohja, joka mahdollistaa sen, että ilmoituksia pystyy kiinnittämään nastalla. Toinen vaihtoehto on esimerkiksi magneettinen kiinnitys. Meidän kaikki kaapit on eristetty vesitiiviiksi, eli ilmoitukset pysyvät sisällä kyllä tosi hyvänä. Näiden maasta on myös valaistus, joko kaapin sisälle tai ulos, tai vaikka molemmat. Ja sitten on myös mahdollista saada huurteen esto, eli tällainen lämmityselementti, joka estää vielä viimeisetkin kondension rippeet, ettei vaan varmastikaan etupinta huurru. Kaapit lähtökohtaisesti aina maalataan, ja tässä tapauksessakin sekä kaappi että runko on pulveripolttomaalattu harmaaksi. Mites? Ootko sä törmännyt Absera vitriiniin tai johonkin muuhun meidän opasteeseen? Laita vaikka tonne alle kommenttia, jos on tuttu tuote. Kiitos sulle erityisen paljon, että jaksat katsoa tämän pitkän videon loppuun asti. Ja kysykää ihmeessä, niin otetaan teille sopiva vitriinikaappi tai muut opasteet. Ciao!